Please. Seitsemän vasemeri sirun pitkä. Huomio, kolme vasen oikein nopea ahdas. Vasen oikein nopea ahdas. Kolme oikein vasen nopea. Noin, hyvä. Vasen eri pirun pitkä. Mennä vaan momista. Kolme vasen oikein nopee Prisman kyltiltä. Oikein vasen nopee. Viis vasen eri pirun pitkä. Hyvä jopee. Näin. Huomio vasen oikein nopee ahdas. Oikein vasen nopee, viis. Vasen eri, pirun pitkä. Vasen oikein nopee. Ja maali. Se oli just se ahdas. Mitä? Ei saatan. Meijä. Noin. Nuotit. Moro. Kun kuuntelis saatan.